melkein joka vuosi tulee jotain sellaisia, joko kodinhoitoon, pihanhoitoon tai johonkin tämän tyyppisiä ideoita. Sitten tulee jotain sellaisia tuotteita, että valmistetaan jonkinlaista tuotetta. Meillä on ollut kynttiläfirmaa, meillä on ollut saippuafirmaa. Meillä on ollut saippuafirma, oli silloin ekana vuonna se menestysfirma. He rakensivat hirveän paljon kaikkea ympärille, niin se oli sitten siinä. Sitten on viime vuonna oli muun muassa noita käsin tehtyjä semmoisia ekologisia kierrätysmateriaalista tehtyjä koruja, mikä oli yksi valtakunnan finaalifirmoista. Ne oli aamu-tv:ssäkin niitä esittelemässä. No. Ja sitten on ollut erilaisia tällaisia leivontaan tai johonkin juhliin liittyviä yrityksiä. Viime vuonna yksi näistä oli siellä valtakunnan finaalissa. Ja niitä on ollut useampia näitä tuotteita, jollain tavalla ekologisia, mikä on tuossa hankkeessa myös hirveän tärkeä. Painottaa tuossa säännössä niin tämmöisiä kestävän kehityksen hankkeita myös. Että erilaiset käsityöt on semmoinen jollain tavalla, että niinku taidot siinä yhdistettynä yrittäjyyteen niin on olleet ihan suosittuja. Mut ideoita on tosi paljon. Viime vuonnahan sen parhaan yrityksen voitti espoolainen lukioporukka, kenellä oli semmoinen mustikkamehu. Ja he oli siitä sitten kisaamassa Euroopan mestaruuskisoissa kanssa. No yksi semmoinen hyvä, mitä mulle pojat esitteli peruskoululaiset, mä en muista mistä kunnasta he oli, mutta jostain Pohjanmaalta tai Länsi-Suomesta oli, niin muistaakseni tuolla Kampista viime vuonna ne oli tehnyt ison bisneksen semmoisista siirrettävistä penkeistä, mitä he teki näistä tämmöisistä vanhoista trukkilavoista. Okay. Ja heillä oli isot bisnekset kaikkiin tapahtumiin ja muihin, miten niitä vietiin ja muuten. Ne pojat osas myyä. Ne oli 9-luokkalaisia, niin oli kyllä niin mahtava se meininki. Oho. He saikin jotain kunniamainintoja siellä. 4H-yhdistyksellä on tämmöinen samanlainen konsepti, mikä ei ole sidottu mihinkään lukuvuoteen tai muuhun. Ja meiltä on lähtenyt 4H-yrittäjiksi useampi porukka, että ne on voinut jatkaa tämmöistä kevyttä nuorten harrastusta. Yrittäjyyttä sit sitä kautta, ilman että perustetaan vielä oikeaa yrittäjyyttä, että se on vaan tämmöinen itsenäinen elinkeinoharjoittaja, hyvin pienimuotoista. Kirkkonummella ei ole 4H-yhdistystä, mutta Vihdissä on ja siellä on aktiivista toimintaa, niin on siirtynyt Vihdin 4H:hon. Meillä on, olisiko meillä kolme firmaa siirtynyt sinne ja nyt mä luin Vihdin paikallislehdestä kesällä, että kaksi meidän poikaa, jotka oli 2 vuotta sitten, piti musta siivousfirmaa. Ne on tehnyt vuoden taukoa, niin ne tiesi tämän oppikurssilta, jäi mieleen, että on se 4H olemassa kuitenkin, niin olivat sitten vuoden jälkeen perustaneet 4H-yrityksen samalla liikeidealla ja ottaneet yhden kaverin mukaan, joka ei ollut meidän kurssilla. No mahtavaa. Olisiko ollut just samojen poikien ilmoitus, jonka mä näin yksi päivä bussipysäkillä ja siinä oli niitä numeroita, niin siinä oli melkein kaikki numerot revitty. Joo, ihan varmaan on. Mikä se on heillä nyt se nimi, onko se AP-siivous? Olisiko ollut. Joo. Ja muutenkin, kun välillä on nähnyt tuolla yksi poika, joka korjaa pyöriä tai... Joo, se on semmoinen tuolla meillä kutosluokkalainen taitaa tällä hetkellä olla, että on ihan niin kuin semmoinen idea, mitä ei ole nyt päässyt näissä koulun kursseissa vielä jalostamaan. Täytyy ottaa, kun hän on 9:llä, niin. Se on varmaan aika valmis firma. Joo. Mä oon itsekin käynyt siellä korjattamaan, että sillä oli kyllä näppärä. Joo. Toimintaa, että tuntuu, että kylällä hirveästi tykätään tuommoisesta ja se ilahduttaa monia. On kyllä. Onhan se tosi voimaannuttava ja osallistava. On. Että ne ja noilta joulumarkkinoilta ne on yleensä kaikki aloittanut. Nyt viime vuonna pari firmaa pääsi hyvin alkaa aikaisemminkin. Mutta kun se varsinainen toiminta on niin ajoitettu monesti talveen, että syksy suunnitellaan ja käynnistetään ja varsinainen toiminta lähtee sitten ehkä marraskuussa liikkeelle ja jollain aikaisemminkin ja sitten jatkuu tuonne maaliskuulle, huhtikuulle, yleensä sitten valtakunnan. Melkein se on alkanut sitten hiipumaan siellä huhtikuulla ja voikin silloin aletaan lopettelemaan firmoja, mutta jos joku pääsee valtakunnan finaaliin, niin niillä on sitten tiukat paikat, niiden täytyy hiasi se homma loppuun huhtikuussa. Että kaksi meidän poikaa, jotka oli 2 vuotta sitten, piti musta siivousfirmaa. Ne on tehnyt vuoden taukoa, niin ne tiesi tämän oppikurssilta ja jäi mieleen, että on se 4H olemassa kuitenkin, niin olivat sitten vuoden jälkeen perustaneet 4H-yrityksen samalla liikeidealla ja ottaneet yhden kaverin mukaan, joka ei ollut meidän kurssilla.
meillä on ollut osuuspankki tässä yhteistyökumppanina. Ensuudemaan osuuspankki on aina avannut näille yritystilit, pankkitilit joka firmalle. Ja se on ollut myös semmoinen, että on harjoiteltu ihan oikeaa pankkitilin käyttöä ja muuta, ja osuuspankki-ihmiset on ollut täällä mukana. Ja sitten Kirkkonummen yrittäjät on ollut aktiivisesti mukana, ja heille on tehty hissipuheita siitä omasta firmasta, ja sitä kautta haettu heiltä sitten pikkuapustuksia, mitä he ovat antaneet siihen yritystoiminnan käynnistämiseen. Ja välillähän näiden oppilaiden täytyy miettiä sitten sekin, että jos niillä on joku tuote tai sellainen palvelu, mihin tarvitaan vähän pääomaa, niin heidän pitää itse kerätä sitten se pääoma. Ja on ollut niitäkin, että joku lainasi jonkun vanhemmalta sitten, että yritys sai lainan, ja muistaakseni silloin se laina kyllä annettiin sitten anteeksi, että sitä ei tarvitse koskaan maksaa, mutta tällaisia on firmaa. Ja meillä on sitten ollut sellaisia, että me on käytetty paikallisia aktiivisia innokkaita yrittäjiä, jotka haluaa tulla tänne näin, niin on ollut semmoista sparrausta, että oppilaat on kertoneet ideoistaan ja vähän tämmöisiä leijonanluola-tyyppisiäkin. Ja viime vuonna meillä olikin sellainen, kun jouduttiin tekemään omasta koulusta karsintaa, kun aluekilpailuun ei enää päässeet kaikki halukkaat, vaan meillä pääsi vain tietyn paikkamäärän mukaan. Niin me oli ensin koulun karsinta ja siinä oli tämmöinen leijonanluola, jossa oli ulkopuolisia myös mukana arvioimassa toiminta. Ja sitten meillä on otettu siihen ihan semmoisia opettajia mukaan, vaikka silloin jo ekana vuonnakin, niin kun yksi firma pääsi sinne valtakunnan finaaliin, niin kyllä me haalittiin tämän oman talon henkilökunnasta ne kaikkien ammattitaitoja, että sitten piti englannin opettajien kanssa käydä englanniksi, ja äidinkielen opettaja sparras heitä tosi paljon siihen esiintymiseen ja kielenkäyttöön ja muuhun. Siinä on ollut sitä monialaisuutta, että sitä varmaan oppii ihan eri lailla sen asian, kun se liittyy siihen omaan tutkimukseen. Se myös tekee, niin kuin kun on myös sellainen suhtautuminen, kun mietin, mä oon sanonutkin oppilaille silloin, kun olen itse vetänyt, että ihan samalla tavalla mä kohtelen teitä tiiminä kuin opettajatiiminä, että ei tässä sillä tavalla millään tavalla eroa siitä. Joskus on ollut niin hauskaa, kun miettii, että mulla on täällä käynyt, niin opettaja käy kertomassa omista huolistaan, sitten tulee seuraava asiakas, tulee ysiluokkaan, niin kertomaan oman firmansa huolista, että mitäs me nyt tehdään, kun tämä homma ei toimi tässä firmassa, ja sitten mietitään tämmöisiä, eikä se millään tavalla lopulta ero. Joo. Semmoista kivaa aktiivisuutta on ollut vaikka tuon K-kaupan kanssa, että meillä on parikin firmaa ollut, että on menneet ihan itse kysymään K-kaupasta, että saako he laittaa sinne eteeseen, vaikka viime vuonna oli isänpäivänä meidän makeisfirma oli siellä myymässä tuotteitaan, ja tämmöinen myös auttaa, että niin mennään ihan niin kuin yrittäjille tai jollekin sitten niin kuin kysymään, että hei, että olisiko meillä jotain yhteistyökuviota. Pikkuyrittäjät on ollut tosi suosittu nyt sitten niin kuin vitoskutosella. Heillä on sellainen 10 kerran ohjelma käytännössä. Se ei aina ihan tarkoita tuntia. Nyt meillä on vähän enemmän siihen tuntimäärä, niin opettajat on voinut vähän enemmän panostaa siihen ja käyttää vähän enemmän aikaa. Mutta heillä on sellainen 10 tunnin ohjelma, missä suunnitellaan joku liikeidea ja sille mainonta ja markkinointi, ja sitten siitä pidetään, se toteutuu sieltä pienimuotoisesti, että heillä on 1 messut sitten sen päätteeksi, missä he myy sitä heidän tuotettaan tai palveluaan tai esittelee sitä. Ja niitä on ollut, jotka on niin kuin ihan oppinut jotain uutta, huomaa sen, että sieltä nousee joku ihan uusi asia siitä lapsesta, nuoresta esiin, kun hän pääsee tekemään. Ihan näin kolmasluokkalaiset, jotka oli siinä pikkuyrittäjät hankkeessa, niin se oli hauska, kun mulla oli täällä vieraita toisesta meidän kunnan koulusta katsomassa sitä asiaa, niin kun kolmasluokkalaiset esitteli niille sitä heidän pikkuyrittäjyysjuttujaan, niin ne oli tosi mahtavia. Se on myös hirveän tärkeää, että millaisia esimerkkejä nämä menestyvät firmat on muille oppilaille. Niin. Ja sitä me on pyritty nostamaan täällä tosi paljon, että kun saa menestystä, niin sen täytyy näkyä, että hei, meidän koulun tämmöinen porukka on nyt menestynyt tässä näin. Ja sitten se nuoremmat niin kuin voi katsoa, että hei, että mäkin haluan tehdä tuommoinen. Kyllä mä laitoin ne tuonne esiintymään ja kertomaan jutusta ja Kajaanin kokemuksistaan koko koululle tuolla liikkasalissa. Mahtavaa. Kun ne oli siellä joka tapauksessa koulu esillä, niin kyllä sen jälkeen jokainen oppilas täällä tiesi, että hei, noi 6-9-luokkalaista, että miten ne on menestyneet. Ja kun ne oli niin semmoisessa flow-tilassa ne oppilaat, kun ne oli 2 päivää
kertoneet firmastaan ja markkinoineet, niin nehän oli niin kuin aivan ammattilaisia täällä kertomaan sitten toisille oppilailleen siitä omasta jutusta.